Moikka ja oikein ihanaa joulukuun alkua. Eli nyt on aivan ihana joululahjatarjous Duterolla, eli sinulla on mahdollista saada Frankincense öljyn kuningas kokonaan ilmaiseksi lahjana mukaan sinun tilauksen yhteyteen, jossa on 200 pistettä. Tämä on mahdollista niin yksittäiseen tilaukseen, kanta-asiakastilaukseen, mutta myös sitten uusille asiakkaille. Eli jos et halunnut saada Duteron öljyt kotia, niin tässä kuussa on aivan loistava mahdollisuus aloittaa ja saada tämä öljyn kuningas sitten lahjana tilauksen mukaan. Ja sitten kuukauden lahjatuotteena on neilikkaöljy. Mä tuun huomenna käymään läpi tästä enemmän, antamaan käyttövinkkejä. Tänään mä tuun keskittymään enemmän tuohon frankincense-öljyyn. Ja sitten 10% alennuksessa on Melissa. Tämmöinen loistava tehotuki meidän vastustuskykyyn, luontainen antihistamiini sekä loistava tuki tuomaan tukea meidän mielen hyvinvointiin, kohottamaan meidän mieltä, jos on surullisuutta ja alakuloisuutta. Semmoinen tehoöljy, mikä on auttanut meidän omaa perhettä esimerkiksi tosi tosi monta kertaa. Sitten meillä on myös uusia lahjatuotteita tässä kuussa, eli leivontaöljy on semmoinen, mikä tulee noiden piparkakkumuottien kanssa. Siellä pystyt saamaan semmoisen öljy pisaramuotin ja sitten semmoisen tavallaan Duteron. Ja siinä on ihana kokoelma öljyä, mitä sä pystyt laittamaan sitten kakkuihin, leivonnaisiin, kuorutteeseen ja totta kai sitten kekseihin ja muun. Ja siellä on e-kirjainen kanssa, mikä antaa sitten vinkkejä erilaisiin resepteihin. Ja nyt Euroopan puolella oli käännetty myös ne tämmöiseen desilitroihin, milligrammoihin ja muuta. Eli se on paljon helpompi, ei tarvitse käyttää niitä jenkkien mittayksiköitä, mikä oli tosi kiva, ettei tarvinnut minun kääntää sitä. Ja sitten siellä on mahdollisena tämmöinen uusi Huga Cozy Blend. Tämä on vähän vastaa samalla kuin ehkä mökkeily. Eli semmoinen aivan ihana talvinen öljysekoitus. Tämä on erikoisöljy, eli saatavilla siihen asti, kun sitä riittää. Ja meillä tämä on ollut käytössä viimeiset parisen kuukautta. Ja esimerkiksi pitkillä ajomatkoilla minulla oli tämä diffussa. Se loi semmoisen rennon ilmapiirin sinne ja auttoi sitten siinä, että se matkustelu sujuu ilman isompia ongelmia meidän lasten kanssa. Käy kurkkaamassa, siellä on myös semmoinen ihana öljyteline, mihinkä saa 5 öljyä. Ja sitten paljon myös noita erikoistuotteita, joulutuoksuja vielä on saatavilla, Holiday Joy ja Holiday Peace, mitkä on sitten tämmöisiä erikoistuotteita kanssa, mitkä jos ne loppuu, esimerkiksi Holiday Joyta ei ole enää täällä Jenkkien puolella saatavilla, mutta Euroopan puolella, kun minä viimeksi kurkkasin, niin molemmat oli siellä. Mutta jutellaanpas lisää frankincense-öljystä. Minkä takia tämä on öljyjen kuningat? Eli jos sinä mietit sitä, että sinä kävisit vaikka kaupassa ostamassa frankincense-öljyä, niin se on tosi edullinen. Sinun pitää kysyä itseltä, mistä se on tullut, onko siitä maksettu reilua palkkaa, onko siitä tehty noita testejä ja muuta, koska se kasvaa aivan älyttömän haastavissa olosuhteissa. Eli korkealla vuorilla, myrkykäärmeitä sen puun ympärillä, ja se on semmoinen vaikeista olosuhteista saatava öljy, mikä on se ilmapiiri siellä on lämpötila yli 40 astetta ensinnäkin. Eli jos sinä kympillä ostat frankincense-öljyn sieltä kaupasta, niin sinä oletat itse varmasti, että sinä saat hyvän palkan sinun omasta työstä, niin mietin sitä henkilöä, kuka on kasvattanut sen frankincense-öljyn. Todennäköisesti se ei ole mitenkään mahdollista, että joku on saanut kympillä sitä öljypullosta reilun palkan, ja se on käynyt jotkut tutkimukset läpi siitä, että, tai testit läpi, että se on puhdasta. Se, jos ei ole tullut sieltä tämmöisestä parhaasta ilmapiiristä tai ilmastosta, se terveyshyödyt ei tule olemaan samat myöskään. Eli se kemikaalinen rakenne on aina sitten heikempi, jos se on kasvanut jossain muualla. Ja itse minä ainakaan tiedä, kuinka kasvattaa frankincense-öljyä vaikka meidän takapihalla. Eli kannattaa pikkasen kyseenalaistaa se, että mistä se öljy on tullut. Ja ihanainen juttuna on, että Duterolla me tiedetään aina, että mistä se on tullut. Me tiedetään, että niitä viljelijöitä on kohdeltu hyvin, ne on saanut reilun palkan siitä. Ja että sinä tulet saamaan sen puhtaan ja laadukkaan öljyn, missä on myös aivan älyttömän tehokkaat terveyshyödyt. Ja niistä minä haluaisin tulla juttelemaan seuraavaksi. Eli ensimmäisenä on, se tukee, vahvistaa, suojaa meidän vastustuskykyä. Aivan loistava meidän solujen optimaaliselle hyvinvoinnille. Minulla on vasta tänä aamuna 2 tyttöä, ketkä otti minuun yhteyttä rentojen hyvinvointiin liittyen ja siihen, että ne oli lähetetty jatkotutkimuksiin. Kaikki molemmat
mun ystävät oli alle 40-vuotiaita. Elikkä frankincense-öljy päivittäin käytettynä tuo tukea meidän keholle ja sitten tukee sitä optimaalista solujen toimintaa myös. Aivan loistava tukemaan meidän aivojen hyvinvointia, niiden toimintaa, muistia, rauhoittaa meidän hermostoa. Mutta sitten myös, jos on ajatuksen kulkuun tavallaan anna aivostumua ja muuta, niin frankincense-öljy on loistava. Minulla itsellä on aina tämmöinen raskauden aiheuttama tai äitiyden aiheuttama aivosumu, ja frankincense-öljy on siihen ollut tehokas tuki. Seuraava juttu, anti-aging. Eli moni tietää siitä, että frankincense-öljy on se, mihinkä useasti tarttuu, jos on esimerkiksi arpia tai raskausarpia, on juonteita, on käynyt vaikka haaveri. Meillä se on siinä auvisuihkeessa, mikä on tämmöinen ensiapusuihke meidän lapsille. Esimerkiksi jos on haava tullut, niin me puhdistaa se. Siinä on teepuöljyä, laventelia ja frankincense-öljyä. Aivan loistava kaikkiin ihojuttuihin, mutta sitten myös jos kävisi vaikka pieni kuhmu pikkusella lapsella, kun oppii kävelemään ja kompuroi siellä, niin frankincense-öljy on semmoinen, mikä sitten tuo tukea siihen alueelle. Mielen hyvinvointiin, stressin hallintaa, ylipäätänsä tunnetiloihin, tuomaan tasapainoa, auttamaan meidän stressin kanssa. Ja jos on semmoinen olo esimerkiksi, että on, kantaa hirveästi murheita tai on huolia ja tai sitten kärsivällisyys saattaa olla äitinä esimerkiksi. Minä itse tiedostan sen, että useasti minulla saattaa olla pinna aika kireellä. Ja niin frankincense on jo semmoinen ihana öljy, mikä sitten rauhoittaa meidän mieltä. Eilen illalla esimerkiksi minä tein minun 4 vanhinta 7, 5 ja 3-vuotiaat niiden hammaslääkäritarkastukseen. Ja sitten minulla oli minun 11-kuukautinen pikkuvauva siellä mukana. Me oltiin 1,5 tuntia siellä pienessä huoneessa. Ja sitä ennen Jasperilla oli ollut ensimmäinen päivä siellä ninja semmoisessa harjoituksissa. Eli meillä oli ollut jo pitkä iltapäivä ja me mentiin suoraan sieltä ninja-tunnilta sinne hammaslääkäriin. Ja se ei ollut ihan tämmöinen paras mahdollinen aikataulu ehkä, mutta me pärjättiin, mutta me käytettiin öljyjä myös. Ja frankincense-öljy olisi ollut semmoinen öljy, mitä olisi voinut esimerkiksi kielen alle laittaa. Minulla oli itsellään kopaipa mukana, mutta se on aivan ihana tuommoisen hetkelle, kun tuntuu, että tarvitsee vähän lisää apua siihen, että on kärsivällinen, niin ehdottomasti kannattaa hyödyntää. Sitten kiputiloihin, kolotuksiin, päänsärky on semmoinen, mikä frankincense-öljy on tuonut tukea monelle. Sä voit painaa sen tuonne kurkun lakeen, laittaa tippa tähän peukaloon, pipermintun kanssa, esimerkiksi kopaipan kanssa, suoraan kielen alle. Minä käytän frankincense- ja kopaipaöljyä päivittäin kielen alle muutaman tipan tukemaan sitä tervettä tulehdusvastetta kehossa. Eli koska minä en pysty tavallisia särkylääkkeitä käyttämään, niin sitten näistä on tullut semmoinen ihana tavallaan päivittäinen hyvinvointitapa, mikä pitää ne sitten ne semmoiset isommat kolotukset poissa. Ja sitten samalla tukee totta kai sitä äitinä tarvitsemaan mielen hyvinvointia. Ja meillä on tehty, viime vuonna me käytiin läpi 31 päivää frankincense-öljyn käyttövinkkejä. Tänään me tullaan aloittamaan se sillä, että minä haluan kehottaa siltä kokeilemaan sitä öljyä tuonne kielen alle. Ja minä tulen laittamaan kuvaan tähän kanssa, mistä siellä löydät sitten joka päivälle uuden vinkin. Ja nytten me tullaan torstaina käymään kello 20 noissa torstain öljyvinkeissä läpi sitten tohtori Hillin pari viikkoa sitten pitämän englanninkielisen öljytunnin. Minä tulen kääntämään sen suomeksi, mutta sen aiheena oli daily must-dos, eli tämmöiset päivittäiset hyvinvointirutiinit, mitä se itse kehotti jokaisen tekevän, koska me huolehditaan, me satsataan meidän hyvinvointiin, me huolehditaan meidän hyvinvoinnista joko ennaltaehkäisevästi, tai sitten jos me ei haluta tehdä sitä, niin me joudutaan käyttämään vähintään se sama aika, ja meidän aika ja tämmöiset, mikä tämä nyt sana on, joka tapauksessa, niin sitten huolehtimaan siitä meidän hyvinvoinnista sen jälkeen, kun tulee sairastumisia ja muuta. Eli aina on helpompaa, jos me tehdään tämmöisiä pieniä päivittäisiä rutiineja ennaltaehkäisevästi. Mutta huomenna minä tuun käymään läpi lisää neilikkaöljystä. Jos on mitään kysymyksiä, sinulla on omia suosituksia frankincense-öljyn käyttöön, tai se on tuonut tukea, niin jaa ihmeessä, minä haluaisin kuulla kanssa. Ja oikein mukavaa joulukuun alkua. Moi moi!